monista erilaisista askareista se koostuukaan. Ostosten tekoa, ruoanlaittoa, pyykinpesua ja lukemattomia muita töitä sisältyy sen puitteisiin. Selviytyminen viikon työnpaljoudesta vaatii kokonaissuunnitelman. Kun kullekin päivälle on jaettu omat työnsä, on helpompi suunnitella viikon ruokalista siten, että aterioiden valmistus joustavasti niveltyy päivän muihin askareisiin. Etukäteen laadittu ruokalista takaa myös sen, että perheen ruoka on tarpeeksi vaihtelevaa. Varsinkin lasten kannalta on tärkeää, että ateriat ovat ravinto-opillisesti oikein suunniteltuja, sisältäen tarpeellisen kalorimäärän ohella myös riittävästi vitamiineja ja kivennäisaineita. Tarkasta suunnitelmasta on sekin hyöty, että ostokset voidaan keskittää muutamaan torilla ja kaupassa käyntiin. Ostoslistaa laadittaessa on taas helppo tarkkailla, miten ruokamenot pysyvät niihin varatun määrärahan puitteissa. Työviikko alkaa maanantaiaamuisella torilla käynnillä. Kalaa valitessaan emäntä tarkastaa, että sillä on tuoreen kalan tuntomerkit, kirkkaat silmät ja kidukset. Ostoksia suorittaessaan hän merkitsee heti tavaroiden hinnat listaansa, josta ne on helppo siirtää tilikirjaan. Tuoreus ja raikkaus ovat ratkaisevia tekijöitä myös vihanneksia valittaessa. Seisoneen tavaran hukkaprosenttia ei korvaa alennettu hinta, eikä sillä ole tuoreen tuotteen raikasta makua ja vitamiinipitoisuutta. Heti torilta tultuaan ja ennen aamiaisen valmistusta emäntä sijoittaa ostokset oikeille paikoilleen. Jääkaappiin kuuluvat ruoka-aineet kerätään sen vieressä olevalle työpöydälle, josta ne on helppo siirtää kaappiin yhdellä oven avauksella. Jokaisella ruokatavaralla on oma paikkansa tilavassa jääkaapissa ja omalta paikalta löytää emäntä nopeasti kulloinkin tarvitsemansa ainekset. Emäntä säästää vaivojaan uskomattoman paljon, jos hän hankkii vakioruoka-aineet suuremmissa erissä ja sijoittaa ne kaappeihin niin, että useimmin tarvittavat ovat helpoimmin käsillä, kun taas harvemmin tarvittavat tavarat voidaan sijoittaa kurkoittamisen vaivan taakse. Aamiaisen kalakasvisruokaan käytetään siikaa, joka tähän vuoden aikaan on halpaa. Kalleimmillaankin se on muita kaloja edullisempi, koska perkausjätteet, pää ja sisälmykset ovat siinä hyvin pienet. Kala huuhdotaan juoksevan veden alla, jolloin hyytynyt veri on helppo irroittaa peukalon kynnellä. Kun kasvikset ovat hetken kiehuneet, pannaan uuni lämpenemään. Kasviskuutioiden ei tarvitse kiehua aivan pehmeiksi, koska ne kypsyvät lopullisesti kalafileiden kanssa. Kasvispalat kaadetaan kalavadille liemineen. Tämä helppotöinen ja maukas ruokalaji on sopiva kypsennettäväksi myös jälkilämmössä, esimerkiksi leipomisen jälkeen. Kalakasvisruoka valmistuu samassa ajassa, minkä perunat vaativat kypsyäkseen. Aamiespuhien yhteydessä emäntä valmistaa myös päivällisen raparperihillokkeen. Loppukesällä hän tarjoaa keitettyjen jälkiruokien asemasta tuoreita marjoja, talvella silloin tällöin omenan tai appelsiinin. Maistuupas se hyvältä se sinun raparperin jälkiruokasi. Mm-hmm. Ai mutta oletpa sinä tuhlannut tänään. Tuhlannut? Päinvastoin. Minähän olen ostanut tänään melkein koko viikon syömiset. Mm-hmm. No, mitäs meillä on huomiseksi? Kalliit leikkeleet emäntä korvaa raakaraasteilla, josta perhe onkin oppinut pitämään. Tänään on vuorossa juureksista maukkain selleri. Yhdessä juuston kanssa se muodostaa mainion höysteen aamupalalle, jonka runkona ovat voi, leipä ja maito. Lasten varhaisaterian tärkein osa on kuitenkin puuro, jonka he silloin tällöin saavat vaihtaa kalliimpiin herkkuhiutaleisiin. Tarkastamalla jääkaapin tai kylmän komeron sisällyksen, emäntä usein saa tähteistä koko maukkaan aamiaisruuan. Kannattaapa hänen tätä silmällä pitäen varta vasten valmistaa päivällisruokaa hiukan runsaammin. Tämän päivän tähdenruoka on herkullinen uunivuoka, jonka aineksiksi kelpaavat keitetyn tai paistetun kalan ja lihan tähteet sekä kasvikset ja perunat. Eilisestä päivällisestä jääneet maksapihvit, pienet kukkakaalin lohkot ja kuutioiksi leikatut perunat kaadetaan vuokaan. Kylmät perunat voi näet valmistaa ruoksi monella muullakin tavoin kuin paistamalla.
Ruokaan silputaan saksilla persiljaa ja kaiken päälle kaadetaan munamaito. Paistos hyydytetään uunissa kauniin keltaisen ruskeaksi. Pyykkipäivän päivälliseksi on valittava ruokalaji, joka ei vaadi kovin paljon paimentamista. Tällainen on Kallen herkkupata, lihasta ja kasviksista valmistettu muhennus, johon liha- ja kasvislaatuja voi vaihdella vuodenajoista ja hinnasta riippuen. Valmistus aloitetaan lihakuutioiden ruskistamisesta. Sen jälkeen lisätään pilkotut porkkana- ja perunapalaset. Sekä hienonnettu kaali, joka tällä kertaa onkin perusaineksena. Kaalista muodostuu haudutettaessa niin paljon nestettä, ettei vettä tarvitse lisätä lainkaan. Tämä kaunis pata on käytännöllinen, koska ruoan voi sekä valmistaa että tarjota siitä. Uuden tyyppiset astiat ovat yleensäkin niin muotoiltuja, että niissä yhtyy onnistuneesti tarkoituksenmukaisuus kauniuteen. Monipuolisenkaan valikoiman hankkiminen ei vaadi paksua kukkaroa, koska astiaston voi kerätä vähitellen ostamalla esineen kerrallaan. Tällöin voi myös yhdistää. Kukat eivät ole ylellisyyttä, eivät ainakaan kesällä. Ne ovat piristävä väripilkku arkipöydässäkin ja kehittävät lapsiemme kauneuden tajua. Sunkaan vaan tässä ole sitä minun erikoisherkkuani. Täytyyhän sitä näin pyykkipäivän kunniaksi. Pesi äiti vaan joka päivä pyykkiä. Päivällisen riisilihapaistos kypsyy vesihauteessa ja emännällä on aikaa omistautua tilikirjalleen. Sen avulla hän tarkkailee niin ruoka kuin muitakin menoja ja voi pitää huolta siitä, että kunkin sarakkeen summat pysyvät sille varatun määrärahan puitteissa. Ilmeisesti tulos on ollut hyvä, koska säästöposaskin saa osansa. Äiti, mihin sä pistän nää nokkoset? No sä löysit nokkoset. Kun et pistä tuohon vaan, niin mä laitan ne heti, kun saan nämä pihvit valmiiksi. Kiitos sulle. Nopea ja terveellinen, joskin hieman käryävä tapa, on kypsentää silakkapihvit pariloimalla ne lieden levyllä. Levin puhdistaminen käy kätevimmin teräsharjalla. Alkukesällä, kun nokkosen lehdet ovat pehmeitä, säästää emäntä monta markkaa käyttämällä pinaatin asemasta nokkosia. Sitruunakeitto päivällisen jälkiruoksi on valmistunut jo aamiaista puuhatessa. Etukäteen laaditun viikon työnsuunnitelman ansiosta emännällä on aikaa rentoutuakin työnlomassa. Lepohetki jää tietysti lyhyeksi, jos päivällisruoka on suuritöinen, kuten tänään tarjottava vihanneksilla täytetty lihamureke. Työ aloitetaan vihannesten puhdistamisesta, jonka jälkeen ne pannaan kiehumaan tähän suolalla maustettuun veteen. Niiden kiehuessa murekeainekset, jauheliha, sipuli, perunat, kananmuna, mausteet, kerma ja vesi, joihin sekoitetaan korppujauhot, päivätään tasaiseksi seokseksi. Puhtaat, kylmään veteen kastetut kädet ovat paras työväline muodosteltaessa murekepitkoa voidellulle pellille. Runsas puolet taikinasta taputellaan tasaiseksi, melko leveäksi levyksi, jonka keskelle nostetaan puolikypsät kasvikset. Loppuseoksesta tehdään kansi kasvisten päälle ja pohjalevyn reunat käännetään ylös. Viimeiseksi sirotellaan pinnalle margariini- tai voinokareita, ja murekepitko pannaan kypsymään melko kuumaan uunin lämpöön. Uunin lämpötila saa olla noin 250 astetta. Välillä on mureketta valeltava, jotta pinta pysyy mehevänä. Valelemiseen käytetään kasvisten keitinliemi. Vaikka täytetystä lihamurekkeesta on hieman enemmän vaivaa kuin tavallisesta, kannattaa tuo vaivannäkö,
koska kallista lihaa täten kätevästi jatketaan halvemmilla vihanneksilla. Yksinkertaisia kasviksia käyttämällä täytetty lihamurekka on kotoista arkiruokaa. Kalliimmat kasvikset tekevät sitä suorastaan herkullisen juhlaruuan. Kananmunista, kermasta ja vedestä syntyy nopeasti siivouspäivän aamiaisruoka, sekoitettu munakas, jonka valmistusaika on vain 3 minuuttia. Ja herneistä, vedestä ja savustetuista luista kiehuu painekattilassa päivällisruoka, hernekeitto. Jotta sunnuntai olisi perheen emännällekin lepopäivä, valmistaa hän sen ruuat mahdollisimman pitkälle jo lauantaina. Tässä touhussa perheen miesväki on parhaan kykynsä mukaan äidin apuna, tai ainakin hänen seuranaan. Sunnuntain paistin emäntä tilasi jo maanantaina torimatkallaan varmistaakseen sen, että saa mieleisensä palan ja että se ehtisi riippua tarpeeksi. Paisti näyttää suurelta näin pienelle perheelle, mutta niinpä tarkoitus onkin saada siitä 3 ateriaa. Kun lihaa on syöty päivälliseksi sunnuntaina ja maanantaina, saadaan luista vielä keitto tiistaina. Lauantaisen ahkeroinnin ansiosta on äitikin päässyt mukaan sunnuntailenkille. Äiti, saanko vielä jäädä ulos? No saat olla päivälliseen asti, mutta viimeistään 1/2 tunnin kuluttua sinun täytyy tulla syömään. Kylmän paistin lisäksi on sunnuntain kunniaksi 2 muutakin ruokalajia. Tämä ei ole ylellisyyttä, sillä kun perhe on syönyt kalaliemen juustoleipineen, kuluu kallista paistia vähemmän. Pöytä on katettu samoilla lautasilla kuin arkenakin. Sunnuntain tuntu on saatu pöytälinalla, tuoreilla kukilla, juhlavammilla laseilla ja erikoisilla liemikulhoilla. No, miltä se nyt se viikon tilinpäätös näyttää? Näyttäähän tuo kohtuulliselta, vaikka tietysti olisi halvemmallakin päässyt, jos olisi oikein pihistänyt. Joo, mutta kyllä minä sentään joskus kaipaan oikein sipulipihviä. Sitä sinä kyllä saat odottaa, kun on paras kalan ja vihannesten aika. Talvella tulee syötyä lihaa ihan liikaakin. Mutta miehet ovat aina samanlaisia, eivät ne ymmärrä muuta kuin sipulipihviä porsaankyljyksen. No kultaseni, älä nyt suutu. Kelpoemäntähän sinä olet. No en minä tässä haavilla kulje, mutta sen minä vaan sanon, että kyllä meidän perheen ruoka on niin vaihtelevaa, kun näillä talousrahoilla pystyy sen hankkimaan. Aivan varmasti. Ja kaikki ajallaan pöydässä. Kuitenkin kaikkein parasta on se, että sinä olet aina itse hyvällä tuulella. Niin etkä koskaan valita työn paljoutta. Niin kattos. Jo äitini opetti minulle, että hyvin suunniteltu on 1/2 tehty. Ja niin kiirettä minulla ei ole koskaan, että en ehtisi etukäteen suunnitella viikon töitä ja laatia ruokalistaa. No enhän minä paljon noista sinun töistäsi ymmärrä. Mutta sen minä olen huomannut, että tuosta sinun suunnittelustasi, siitä on ollut hyötyä koko perheelle. Thank you.